Cliffa, hei! Bossi, oot sä siellä, hei? Hei pomo, Cliffa nähdä sua, hei. Pelaaks sun muisti vielä, hei? Sä oot senä, kuka mä oon. Totta kai, Auvo, hei. Erittäin Cliffa nähdä sut, hei. Mo, hei. Satut sä tietää, hei, mitä nämä giltsit tekee tässä telineillä, hei? Ai, mistä mä tiedän, että nämä on giltsejä? Siitä, että niillä on myötäote. No joo, kato. Nämä giltsit tekee tästä tämmöistä puolinelsonia, hei. Se on jumppa, voimistelu. Ei puolinelsonia kuin näitä koko jättiläisiä, hei. Kato, mä oon nyt näissä jumppa-hommissa, hei. Mut on valittu tommoseksi Suomen voimisteluliiton tämmöiseksi markkinointipäälliköksi, hei. Eikö se ole Cliffaa, hei, bossi, hei? Luultavasti mut valitti sen takia, kato, että mä oon ite mieletön lahjakkaus ollut ihan skidistä lähtien niin kuin noissa jumppahommissa. Mä olin vissiin vajaat 6 vanha, tietsä, kun mä tein silmät kiinni ton puolimarrakaattiin takaperin, hei. Ja ottaa huomioon, että esimerkiksi mun mutsi ja fatsi, ne oli liki 40 ennen kuin ne teki tämmöisen koko marakatin. Vitsi, okei. No mä oon tosiaan näissä jumppahommissa, aika vastuunalaisessa hommassa onkin. Siis tää voimistelu, jumppahan on siis gymnastik, niin sehän ei ole ollenkaan mitään helppoa, se on mielettömän vaikeeta. Täytyy tehdä mielettömät määrät duunia ennen kuin pystyy niinku jumppaan noita vaikeat liikkeet, missä on isot kertoimet. Kato. Mä voin näyttää sulle nyt pari tämmöistä miesvoimisteluliikettä. Esimerkiksi tässä meillä on nyt siis vaaka, okei? Sitten vaikeampi, tässä on mielettömän suuret kertoimet. Tää on niin sanottu kirjavaaka. Ja kiltsivoimistelusta naisten jumpassa on siis ihan samat kuviot, mutta niillä on vaan kimeämmät äänet. Okei. Oho, katso tossa on sen verran kiireinen pomo, mä oon nykyisin täytyy olla tuoliskin pyörät, hei. Okei, bossi, mennään asiaan, hei. Kuule, bossi, meillä on siis Jumppaliitos rautanen meininki ja rautaset tuotteet, hei. Hyvä kamaa, mielettömät määrät, erittäin Cliffaa, hei. Kato, sit meillä on ihan yksi uutuusjuttu, jonka mä voin sulle luottamuksellisesti siis sanoa. Mut turpa kiinni toistaiseksi tästä, hei. On tulossa siis ensi toukokuussa Giltsien EM-kisat siis. Naisten telinevoimistelun EM-kisat, Euroopan mestaruuskisat siis, hei. Jäähallissa, hei. Mieletön show, hei. Siis Gimmojen EM-kisat, hei. Mä voin sanoa sulle siis semmoisen jutun, että jokaisen itsensä kunnioittavan bossin velvollisuus, tiedätkö, hei, se kuuluu sivistykseen suoraan sanoa, on tulla messiin, hei. Et tuu messiin ja mä vaan. Sinne tulee mielettömän hyvin näitä voimistelumimejä. Sinne tulee esimerkiksi tää Jana tulee, tää Lapakova, hei. Tulee luultavasti tekemään erittäin näyttävän lapamuljahduksen. No sit tulee tietty Manu, tää Suomen presidentti. Tulee sit meikäläinen on luonnollisesti paikan päällä, hei. Erittäin Cliffaa, hei. Sun on pakko tulla, hei. Eilet sä sit haluu olla tommonen joku taukki? No kato, hei, bossi, hei. No tästä mun piti sulle just pamlaa, hei. Kato, tää on niinku jäähalli tässä näin. Tai ei tää siis niinku, tää on niinku pianosmalli tietty jäähalli ja no helkkari iso pytinki siis, sehän on valtava hausi, hei. Okei, mun piti kertoa sulle siitä, että sä voit ostaa siis tänne jäähallin pääsylippuja, hei. Eikö se oo Cliffa? Mä myyn sulle ihan niin paljon, kuin sä ikinä haluat ostaa. Niin paljon, kuin sulla vaan fyrkkaa riittää, hei. Sä voit ostaa vaikka koko jäähalli. Tai siis, hetkinen. Nyt taisin liioitella, vai et sä voi ehkä ihan koko jäähalli ostaa, mutta sanotaan, että kaikki libarit sä voit ostaa. Siis tää voimistelujuttu. Sä voit mä oon kelannut tän sun puolestasi ihan tarkkaan tän jutun. Sä voit siis ostaa esimerkiksi lippuja sun duunareille. No nehän painaa kuin mielettömät duunin sun etees, kun sä annat niille kato naisvoimistelun libareita, hei. Se on Cliffa Chicasta, se on mielettömän visuaalista, tommoista niinku esteettistä, hei. Ja voimakasta tämmöstä spontaaniurheilua, hei. Okei. No sitten kato, sä voit sit ilahduttaa esimerkiksi sun asiakkaitas. Kaupat sujuu, sä ostat niille lipareita. Sullakin lähtee bisnes pyörii pikkuhiljaa. Tai siis onhan sulla varmaan pyörinyt jo tähänkin asti, mutta nyt se tosiaan alkaa pyörii, hei. Kato, kun sä ostat lipareita, se on tommonen hieno ele, näetsä, hei. Ja kuka vaan niistä haluaa varmaan lähteä tsiikata, okei. No sitten sä voit järjestää myyntikisoja, sä organisoit, otat kaverit mukaan. Ja kato sitten, jos sulla alkaa siinä vaiheessa jo fyrkat olla niinku loppu, niin jos sä kuitenkin haluat niinku himapäin tehdä hyvän vaikutuksen, niin täällä on halvempia lippuja myytävissä täällä niinku, mistä nämä siniset alueet on, niin sä voit ostaa vaimolle ja skideille sinne, kato. Niin ei ne ala sitten ronkua, että ne ei pääse mihinkään, kato, hei. Okei. Kiitti luottamuksesta, hei.
mielettömän makeeta rupatella sun kanssa, hei. Sä oot Cliffa Karju, hei. Okei, mut pidä varas, hei. Et myöhästy lähdössä, ei näitä lippuja ihan loputtomia ole, hei. Okei, tässä... Hyvä Maria, hei. Tää Maria on meidän huippujumppareita kanssa, hei. Maria tulee olemaan siellä mukana täällä kisoissa kanssa. Ja Maria muistutti mun yhdestä aika mielettömän tärkeästä jutusta justiin, mikä mun piti sulle puhua. Kato, mulla on sulle ihan mahtavasti mainostila siellä jäähallissa. Eiks meillä ookin, hei? Okei, kato, ajattele, funtsa, koko maailma venttaa sua. Mulla on koko... Sulle tää antaa, tää sanon, mikä se hieno sana, worldwide media. Worldwide media, hei, kato. Tiedätkö, mikä on worldwide media, hei? Jos et tiedä, niin kato ensyklopediasta, hei. Okei, no kato, 100 miljoonaa katsojataukki on paikalla. Taikka siis ei paikallaan, mutta näkee niinku, kato, telkkarista tolleen. Sehän on mielettömän hienoa mainostilaa, okei. Jos sulla on petäkkäduunasi, ja sit meillä on Marian kanssa esimerkiksi olla kehitetty tämmönen systeemi, että kato, kun on nämä numeroliparit, hei, niin tähän pannaan yrityksen nimi, jos pätäkkää löytyy, hei. Mut sullahan sitä kuulemma on, hei. Okei. Mä tulen päivittäin tapaamaan sua, hei. Tai sit jos meikäläisellä on kiire, niin ota se yhteyttä tänne päin. Kiitos etukäteen. Sä oot Cliffa jätkä, hei. Cliffa jätkä, eikö se oo?